No niin, kohta mennä. Tunti nyt tässä sykitty ees takaisin, ihan loppu jo nyt, mutta leikkuri ei kyllä toimi, mutta lähdetään menemään. Täällä on aika makea keli. Välillä aivan peilin liukasta, ja sitten välillä on taas kivet tullut esiin ja hiakkaan. Se on pito ihan älyttömän. Koko ajan mennään ihan niinku... No on se siis suoriin, missä mennään, niin pysyykö lapases vai ei laite. Kävi äsken just ajaa siis vika ajaa ton vakioleikkuri, niin hauskinta mitä on ikinä ton leikkuri tehnyt. Ihan älyttömän makea, varsinkin nyt toi jarrut toimia. Ollut niin paljon tänään ohjelmaa, ettei kerännyt kauheasti kuvailemaan. Pahoittelen tuosta aggregaatin pärinästä. Otan saanut koko tänään päivän kuunnella. Sanoin tuossa äsken, että kun menee nukkumaan, niin varmaan tota ainoa asia, mikä päässä on tuo aggregaatin pärinä. No joo, pieni siis 9 tunnin kisa. Tässä on varmaan jopa 5 minuuttia alle jäljellä kisaa. Ja tota, 3 tuntia siitä on ollut SM. Tuo yksi kaveri ei ole seinä. Tämähän ei ole kauhean fiksua ajella seiniin. Niin tota, lähtö meni silleen, että vapaan leikkuri ei saatu edes lähtöviivalle. Mä olin mennyt ajaa. Se tuli se hiina kiristys, meni yli. Sit tuotiin tää varikolle, korjattiin se ja sit päästiin ajamaan. Itse asiassa muutamalla hiinanvaihdolla säädöllä, niin me ajettiin varmaan joku 2 tuntia melkein sillä. Eli itse asiassa se meni paremmin kuin odotettiin, koska 15 minsaa oli toi oletus ehkä silleen. Sitten tota, vatio nyt on mennyt koko ajan tossa yli. Omas luokas meitte, tai siis avoimessa, kun 4 tallia, mutta tota, tai leikkuria. Voitettiin se 3 tunnin kisari SM ihan selkeästi, ja tota, ollaan voittamassa nyt tää 9 tunnin kisalla myöskin omas luokas. Ja ainakin äsken kävi katto, niin oltiin 9 koko kisassa. Täällä oli vissiin 28 leikkuria, niin aika hyvin mennyt. Jotenkin ollut rennoin ikinä tää kisa jotenkin. En tiedä. Mukavaa ollut. Ihan helvetin hauska ajat. Se on ollut todella liukasta ja haastavaa. Ja... Jaha, kisa oli siinä. Hieno tunnelmaa. Mitä voitto tuntuu? Helvetin hyvää. Se on toisiksi paras joulun jälkeen. Mä voin ottaa se potu tänne näin. Mullakin on vähän jano. Mullakin on jano. Hyvä jätkät. Aletaan roikku. Kolmantena Team Sika Racing 88. Eli oltiin siis 4 siellä. Oliko tää Suomi? Ei kun Valtteri. Kumpi? Tää oli SM 4. Täältä on vitriinikin tehdä. Joo, me voitettiin siis 9 tunnin kisa. Standard luokka eli vakioluokka. Katsot ton pipo. No on vinos. Ja se on noussut ylös. No niin. Nousi ihan moneen peltiin. Hyvin sekavaa toimintaa tällä hetkellä. Näytä sitä pystyä.
Tuolla on yksi, tää oli neljäs pysti tänään. Ei paskat tulee ruuhkaa.